No niin, ja taas on aika kesäisen kirppiskierroksen. Tällä kertaa Forssa ja ensimmäisenä kirppiskellari. Mennään vähän katsomaan, mitä me löydettiin Forssan kirppiskellarilta. Eli esitellään tietty vähän paikkoja ja mitä leffoja sieltä löytyy itse paikalta ja sitten saalis lopulta. No, ensin lähtee liikkeelle. Siellä on perus DVDtä, kaiken näköisiä, sitä sun tätä. Siellä on joku Anna Abreu musa ja vähän superkyttä VHS. Ja siellä on muutakin VHS. Siinä sitten CDtä paljon. No niin, sitten meillä tuli nälkäpeliä muun muassa, Blu-rayna ja muuten aika DVD-painotteista. Sieltä sitten taas lisää pari pientä. Tämä on hyvin lyhkäisesti usein, niissä ei välttämättä paljon mitään löydy. Paljon oli -50% tai enemmänkin, mutta niissä ei tietenkään sitten leffoja ollut, mikä on aina ikävää. Täältä taas muutamat pienet leffat. Usein se oli oikeasti tämmöinen joku 5-10 leffaa ja aika lailla DVDtä, ei yhtään mitään kiinnostavaa. Ja sieltä kaverini Ari tulee näyttämään John Carterin DVD. Näyttäisi Blu-raylta. No, DVD siinä lukee, 2,50. No toi kyseinen leffa löytyy kuitenkin. Täällä oli jotain muutakin. Beowulfi, Blu-rayta, siinäkin lukee DVD. Ja mitä siellä sitten löytyy? Merlinit ja World Invasionit. Siellä on sininen, valkoinen, punainen, tää 3 väriä boksi. Vähän kiehtos tää. En mä sit kympillä viittin ottaa. Toi vähän repsottaa tuolta ikävästi myös toi pahvi. Ja sieltä sitten löytyy kova peliä Chinatownissa ja sitten noita leffapokkareita. Niitä löytyy muutamasta muustakin paikkaa. Kännykän kuori yllätys oli paljon. Sitten löytyy taas kasa pikkusen DVDtä, vähän sitä Leijona kuningasta ja niin poispäin. Aika tämmöistä perus, vähän Star Warsia, Dark Knight Risesia ja Dark Knightia ja vähän Merenneitoa ja Kodaa ja näin Disney DVDtä löytyi. Ja se olikin jo ultrapara, ei se ollut mikään soundtrack edes. Joo, ja sitten taas jatketaan eteenpäin. Siellä taas ihan perus DVDtä, muutama lasten leffa, ei oikein mitään erikoista. Siellä vähän täydellisiä naisia, löytyy muutamia bokseja. Piti aina välillä tsiikata, että mikä hinta niissä on ja 2,50. 1 kausi. Ei kauhean paha, jos haluaa kerätä itselleen täydelliset naiset. Mutta kaveri lahjoitti omansa mulle, joten multa ne kyllä löytyy. Sieltä sitten lisää lasten leffoja ja tässä kohtaa alkoi vähän jo epäilyttää, että jaha, onkohan täällä yhtään mitään. Tää on niin random perus kamaa, tossakin useampi kollateraali ja tämmöisiä leffoja, mitä mulla on tai mihin ei nyt ollut justiinsa niin kauheasti kiinnostusta. Sitten siellä taas löytyy ihan perus kamaa, ei kiinnosta oikeastaan. No niin, nyt on vähän sinistäkin. Sieltä löytyy Transformersia, useampi kappale eri Transformers-leffoja Blu-raylle ja tietty vähän on NRiä. NRi löytyy aina joka välistä. Kato, siellä oli 3D Blu-raytäkin. No niin, ja sitten taas on pikku kasa DVDtä. Ja noiden Blu-rayn lisäksi ei nyt hirveästi mitään kiinnostavaa ollut. Ja nekin leffat löytyy, niin tarve. Boksit, mä tykkään aina bokseista, mutta ei kiinnostanut Simpsonit. Ne on aina hyvä vilkuilla, että mitä siinä oli hinta. Ne oli ihan ok hinta, tommonen 4,5 boksista yhdestä kaudesta, siis varsin toimiva hinta. Fantastic Four, josta juuri Marvel Podcast Suomen puolelle tehtiin arvostelua, mutta toi DVD on liian kallis. Häjyt tietty, mistä on meikäläisen kanavalla arvostelua, niin sekin perus DVD. Sitten sieltä löytyy kaiken näköisiä legendaarisia leffoja kyllä paljon on, mutta Blu-raytä ei ollut, vaan DVDtä niin ei kiinnostanut. I Love Action, taas hauska boksi, mutta ei semmoinen kiinnostus. Kaikki leffat kuitenkin löytyy jossain muodossa. Taikatossut, mitään kärryä, mikä se oli. Tuolla oli vielä lisää, onko tää motocrossia ja muuta ja pirullista peliä. Toi Saving Private Ryan oli ihan tyylikäs tommonen boksi tai tommonen julkaisu. Mä assu.
mutta ei, se löytyy useampana julkaisuna kuitenkin. Ja täällä, mitä, joo, kyllä, jälleen kerran lastenleffa. Ja suurin osa semmoista, mikä ei pätkääkään kiinnosta, tai joku se rekki, mikä tietty löytyy. Ja siellä oli vähän losteja, on Blu-rayta, ja 3 € oli Blu-ray-kausi. Aika hyvä hinta sanoisin yhdestä Blu-raysta, ja 2 € oli noi muut kaudet, niin tosi hyvää hintaa oli kuitenkin, jos miettii 2, 4, 6, 8 ja sitten siihen vielä 11 € olisi 5 kautta saanut. Sitten on tämmöisiä tosi outoja Friendit-julkaisuja, 4 €, aika huonossa kunnossa nuo julkaisut, joten ei. Ja Friendit tietty löytyy myöskin. Ja kaverillani Arilla oli siellä DVD, Vares. Ne taas näyttää Blu-raylta. Toki siinä on mukana DVD, että on se sentään jotain. 3 € oli hinta sille. Ja siellä oli VHS-kasetti ja Titanikki VHS, nonni 3,50. Jos jotakin kiinnostaa, niin tuolta löytyy. Ja sitten oli taas Simpsoneita tosi paljon ja pikkusen on Blu-raytakin, Source-appia ja siellä oli Minisankarit 2 ja tämmöistä. Tosiaan Simpsonit oli täällä. Aina pitää koittaa vähän vilkuilla. 3 €. 3 € yksi kausi. Aika hyvä. Mulla itselläni osa löytyy, mutta sitten kiinnostus loppui sieltä, että en mä niitä kaikkea jaksaisi yrittää hankkia, kun ei niitä oikein tule koskaan katsottu kuitenkaan. Niin. Mutta täällä olisi ihan hyviä hintoja, koska tosi monessa paikkaa näitä löytyy nyt, kun oltiin kirppiskierroksella. Ne löytyy ihan kivoihin hintoihin. Simpsoneita. Se on saanut aika hyvän varmaan kokoelma itselleen, jos ei Simpsoneita ole. Tai jos puuttuu jotain vähän Lordi-leffaa. Joo, aika kaamea leffa kylläkin. Siinä oli Farming Simulatoria, lähdetään farmaamaan. Eikös vaan. Joo, siellä perus DVDtä ja sellaisia, mistä ei oikeastaan ollut kuullutkaan tai muuta. Siellä on vähän joulutarinaa ja tuo Jäätävä sato löytyy myös yllättävän monesta paikkaa. Sitten katsoo aina välillä, että löytyisikö jotain soundtrackia. Kato, Exorcist 2, The Heretic, vinyli, 8,90. No siinä on legendaarinen Ennio Morricone kuitenkin sävellystä tehnyt, niin kyllähän se melkein kiinnosti, mutta ei ihan tohon hintaa kuitenkaan ollut kiinnostusta. Jahan sitten piti vähän vilkasta pikkasen, että onko täällä, mutta ei, nämä olikin tässä Pleikkarin 4 peliä, tässä oli Blu-raytä. Mutta aina pitää väliin katsoa pelejäkin myös, jos jotain kiinnostavaa löytyy. Varestakin oli, tässä oli useampaa Varesta. Guards and Generals, Jeff Daniels, nyt miksi ei kiinnostanut, se olisi voinut ihan mielenkiintoinen olla. Vikings 6,50, ihan ok hinta, jos miettii Blu-ray-kausi kuitenkin. Ja vähän luokkakokousta, X-Meniä ja Vertigoa ja mielensä pahoittaja Night at the Museumia, Little Fockersia, siellä sitten löytyy Walking Deadia vähän oli ja Karalahtea. Kyllä. Ja tämä oli oikeasti osoittautunut tosi hyväksi. Täällä oli tosi paljon Blu-rayta tässä. Tämä pelasti aika lailla tämän kirppiksen. Täällä oli niin paljon kaikkea. Oli Nervi, Bondi löytyy Blu-rayna ja siellä on vähän ohukasta ja paksukaista Bondia lisää. Bondilla löytyy noit Suomi-julkaisuja Blu-rayna, sitten on noit Nordic-painoksia myöskin. Täälläkin oli tässä aika monta Bondiakin löytyy lisääkin. Humisevaa harjua, Star Trekkia, Anchormanit. Paljon leffoja, mutta tosi paljon näistä tietty meikäläiseltäkin löytyy. Ja nyt jälkikäteen huomattuna, että tuolla takana olisi ollut piilossa myös jotakin tippuneena. Sitten kaveri laittoi Stop or my mama will shoot. Kysyi, että kiinnostaako. Mä olin että no voi sitten kiinnostaa. Taitaa olla yksi meikäläisen sylttykokoelman uupuva kappale. Kaveri näytti myös Training Daytä ja se meikäläiseltä löytyi, niin ei lähtenyt. Siellä oli 4K, oikeasti 4K kirpparilla, 10. Ei mikään paha hinta, mutta siinäkin esimerkiksi toi Wakanda Foreveri 4K löytyi, mutta siis 10 €. Miettikää, muoveessa oleva 4K ja kirppiksellä tosi harvoin tulee vastaan. Ei muulla kirppiksellä ollutkaan 4K, se oli ainoa. Hetkonen, Luc Bessonin Suuri sininen. No se vähän kiinnostaa, multa puuttuu Bessonin leffoista se. Ja se Suomi-julkaisu, ihan hyviä hinta ne usein on. Kilpajuoksu Taikavuorelle myös 9,90, joo kyllä, tämä on melko harvinainen tämä
Suomi-julkaisu. How the West Won, eli näin valloitettiin Villi Länsi. Tätä mä jäin heti miettimään, koska mulla ei kyseistä leffaa itselläni ole. Kaveri sanoi, että totta kai Suomi-julkaisuna se pitäisi olla, se on arvokas. Sitten Marvelia taas, Avengers Endgame 4K8 ja Suomi-julkaisu. Kyllä mua kovasti kiinnosti, että tämä olisi voinut olla. Ja sitten oli Aquaman, The Lost Kingdom, tämä leffa mut puuttuu, mut 15. En sit raskinut ostaa sitä. Ja Black Adami 10. No se olisi ihan hyvä hintainen, mutta toi ei ihan niin hyvä leffa ollut, että en ihan tiedä. Ja sitten legendaarinen Godzilla-leffa vuodelta 97. Mä tykkään siitä, mutta en sitä 4K:na ostanut. Ja Conjuringia 3. oli ja sitten oli tää Resident Evil, Welcome to Raccoon City. Halloween Endsia löytyi myöskin. Se olisi voinut melkein ostaa, koska sitähän mulla ei ole. Sitten on tää Lostin tämmönen miniboksi satkulla. Aika kallis, vaikka Blu-ray onkin. Sitten on Russ Meyeria, mutta sieltä ojoi äkkiä piiloon se. Siellä on jotain tuhmia kuvia. Mutta siellä sitten, että jos kiinnostaa, niin sieltä löytyy semmoistakin. Ja sitten on Silta, löytyy 1-4 ja se oli jotain musiikki-DVD. No täällä oli sitten kaveri nappasi sieltä äkkiä itselleen. Papillon, tämä uusi versio, Rami Malek ehkä kiinnostaa. Sitten oli Drivea ja Pappilukkaria ja Ysiä. Tätä miettisin myös. Mä en ole koskaan nähnyt. Onko tämä hyvä leffa? Oletteko sitten nähnyt? Osaako joku suositella tätä? Mä jäin tätä hiukan miettimään, mutta ei se sitten ollut. Hei, sitten oli West Side Story, tää Spielberg-leffa. Mun pitää saada Spielberg-kokoelmaan. Sitten oli heti, onks mulla American History X Blu-ray? Pitäisi olla. Ja sitten sieltä löytyisi Tigerlandia ja vähän Clinttiä. Lion in the Winter oli kyllä myös sellainen, että heti alkoi kiinnostaa, että onko mulla tällaista itselläni. Pitää miettiä, tai ei mulla ole, mutta kiinnostaisiko. Sitten on Tuntematon sotilas sarjaversiona. Olisi melkein pitänyt. Mulla on siitä se perusleffaversio ja toi on kyllä paljon parempi. Siinä oli vähän Spider-Mania Yömuseossa. Eikö senkin Suomi-julkaisu ole melko harvinainen, tai no ainakin sen verran, että ehkä olisi, voisi sanoa. Kuvan laatu tippuu muuten, että sen verran pimiää oli tuolla, kun noita katteli. Siellä oli taas vähän John Waynea ja Steven Seagalia. Wizard of Ozia kyllä sieltä, Pompeita. How to Catch a Thief, eli Hitchcockia kyllä myös löytyy. Puolettu 60 sekunnissa Suomi-julkaisuna Lolitan ja firma Nordikkina siis tietty. Siitä pitäisi olla Suomi-julkaisu, mikä on melko harvinainen. Casinoa, Spy ja Capone. Kyllä siellä löytyy vähän kaiken näköistä Ten Commandmentsia, legendaarisia leffoja, Buffalo Bill. Tätä mä rupesin miettimään, että mikä tää on. Mä en nyt äkkiä sieltä tiedä. Sitten sieltä oli Wolfmanit ja Sinisterit. Halloween Killsi, mut puuttui itse asiassa toikin. Melkein olisi voinut ostaa. Ja Insidious, ja mut puuttui jotain, en edes muista mitä. Ja sitten oli kai, oliko toi se uusin Krutke, sekin puuttuu kai. Ja sitten ärsyttävästi meni sekaisin ja mua rupesi häirittää se. Kilda, Rita Haywordi ei kyllä löydy itseltä. Olen suomalainen. Myös miettisi vähän, että olisiko pitänyt Lemonisnikettiä. Ja sieltä löytyy Turnamenttia ja sitä tätä ja Bondia. Kuten sanoin, löytyy myös Suomi-julkaisuna. 5 kappale, melko hyvä hinta. Ikitietä löytyy, Lukijaa. Siellä on toi on hyvä leffa. Jotain Zombie Strippersia, Olavi Virta, myös leffa, mitä mulla ei oo. Hetken mietin, olisi ehkä pitänyt napata hyllyyn se. No, se jäi kuitenkin. Blondin kosto, siitä olisi Suomi-julkaisu. Ei miettimään, että oliko näiden Suomi-julkaisut jotenkin arvokkaita. Tai tämän kakkososan. Nyt en ole ihan varma, oliko Blondin kostot arvokkaita vai ei. Thor, The Dark World ja Johan lupa saksia ja Oblivion ja Ice White Shottia. Se on ihan ok Nordikkina toi hinta. Liisa Ihmemaassa. Sitten kovatteiset miehet, siinä onkin vähän enemmän hintaa, 15 €, kun se on harvinainen. Sitten on tämmöinen jännä Terminator 2 Doomsdagen julkaisu, eli ruottalainen versio. Sitten on tosi paljon taas Bondia Suomi-julkaisuna ja
Ja siellä oli Marilyn ja ylhäältä kaveri näytti Action Heroes Stallone 15. Ja jees, mutta vähän hintaa. Ja tää Predator 3D, mulla tietty on se Predatorin kalloversio siitä. Vares DVD-boksi parikymppiä. Siellä sitten oli körmyt ja muuta DVDtä. Ylhäällä oli vielä Rooma-sarjan Blu-raytä ja siellä on kaiken näköistä DVDtä myöskin joukossa. Ja vähän Stargate Atlantista ja näin poispäin. Ja totta kai piti jatkaa vielä, mitä muuta sitten löytyy tuolta sitten näistä Star Warsia ja Eternalsia. Leffa ei löydy, mutta kyllä siitä Steelbookki pitäisi saada. Hyllyn Dashbootti löytyy. Toi sama julkaisu taitaa olla Leon. Myös ihan hyveissä hinnoissa suomalainen julkaisu. Mutta se tietty löytyy. Ja sitten siellä vähän saksikäsi Edwardtia Suomi-julkaisuna ja Mortal Enginesia. Tää oli ihan hyvä tosiaan setti tää ja siellä pikkusen. Ja sitten me vaihdettiin Rento Kirppikselle, joka siis oli myöskin siellä Forssassa. Tää oli tämmönen mukava miljöö tässä niin kuin jonkunlaisen joen kosken vieressä siinä sitten. Ja se oli ihan mukava, niin pitihän siellä käydä kurkkaamassa. Ja nämä oli ilmeisesti ehkä ne isoimmat kirppikset, mitä Forssassa oli. Ainakin Googlen perusteella. Laittakaa he kommentteja, jos itse tiedätte jotain muita hyviä. Sieltä löytyy heti niin perus DVDtä. Ei oikeastaan mitään niin kuin muuta sellaista. Eli aika semmoinen perus American History X ja Toy Storyt ja niin poispäin. Tämmöiset perus DVDtä. Ei niin kuin mitään oikein kiinnostavaa. Mun kuitenkin DVDt harvoin kiinnostaa, ainakaan perusversiot. Kyllä mä sit otan mieluummin aina sen Blu-rayn. Ja mulla on niin paljon kaikki katsomattomiakin, niin mä yritän, että en mä ihan mitä vaan osta tällä hetkellä hyllyyn. Niin on. Siellä oli vähän Peppi Pitkätossu VHS-ääkin joukossa ja näin. Mutta tosiaan se on se Blu-ray melkein tai 4K, mitkä kiinnostaa itseään. Et ihan perus DVDtä mulla on hyllyt täynnä, niin paljon vuosien aikaan kerännyt, että ei pysty oikein ostelemaan niitä enää täytteeksi. Siellä sitten taas oli jotain, mitä lasten leffaa, vähän Romeo Juliettia ja Twilightia ja katoin edes, että oliko siinä taas Terminaattori, mutta ei ollutkaan. Ja sieltä sitten taas löytyy perus DVDtä Varesta taas. Yllättävän paljon löytyy myös Varesta kirppiksiltä, ainakin Forssasta. Siellä taas lasten leffoja löytyi. Sitten Punaisen lokakuun metsästystä ja vähän mies ja alaston asetta. Uusi on tulos just, niin sielläkin voisi ostaa. Itsellä löytyy tietty noin kaikki aiemmin tulleet myös Police Squad-sarja. Saftia löytyy kanssa ja Pahapukkeja niin, mutta tämä on, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, perus DVDtä ihan hirveä määrä monessakin kirppiksessä, niin sekin aika semmoinen, että ei oikein niin kuin kiinnostavia juttuja sinänsä löytynyt. Olisi ollut ihan kiva, jos olisi jotain muuta ollut. Beverly Kyttää esimerkiksi löytyy, jos haluaa, tai muuta kaiken näköistä. Mutta on just paljon sellaista, mitä itsellään näistä löytyy, niin ei sinänsä ollut kiinnostusta. Vähän harmitti. Tämä kirppis oli itse asiassa sellainen, että täältä ei mitään lähtenyt mukaan, vaan ne oli kaikki niin kuin sitä perus DVDtä. Ei tainnut juuri yhtään Blu-raytäkään pahemmin näkyä. Ei ainakaan mitään, mitä olisi kiinnostanut. Niin sen takia tämä oli vähän huono. Mutta ei se mitään. Katsotaan sitten vielä saaliset, mitä meikäläinen sieltä löysikään näiltä kirppiksiltä Forssasta. Eri kirppiskellarista löytyi tämmönen satsi sitten leffoja, jotka tarttui mukaan. Eli kyllä Stallone-kokoelmaan lisää leffoja. Seis tai mamma ampuu, Stop or my mom will shoot, Nordic-versio 4,90 Blu-ray. Ihan hyvä hinta. Kiitos Arille tästä. Sain tän hyllyyn. Tätä ei tosiaan löydy Stallone-kokoelmasta. Täytyy siis se siihen saada. Sitten oli tää uusi Papillon-elokuva.
En ole edelleenkään nähnyt alkuperäistä, mutta ajattelin, että otetaan. Tässä on Charlie Hunnam ja Rami Malek. Malek on aina mahtava, joten se oli ihan hyvä. Ja hinta tosiaan 2,90, niin miksikäs ei. Sitten kyllä lähti mukaan tää Lion in Winter, Peter O'Tooleja ja Katharine Hepburn. Ja sillä jo voi sanoa, että tosi legendaarista. 3,90 Blu-ray ja Nordic-julkaisu, niin ei kauhean paha. Lähti siis siksi mukaan. Sitten Spielbergia. Kaikki Spielbergin leffat pitää saada hyllyyn. Muutamat näistä uusista puuttuu, niin kuin tämä West Side Story ja 4,90, niin oli mielestäni hyvä hankinta. Tämä on myös mun mielestä tosi hyvä leffa. Spielberg onnistui tekemään ihan hyvä version. Mä en alkuperäisesti ikinä silloin lämmennyt. Mä oon sen junnuna nähnyt joskus pakotettuna yläasteella. Ei kiinnostanut, mutta mä tykkäsin kyllä ihan tästä uudesta. Sitten lähti mukaan myös tämä Nordic-versio tästä. Näin valloitetaan Villi Länsi. Eli How the West Was Won. 6 €. Legendaarinen leffa. Mä ajattelin, että pistetään tämä myös kokoelmaan, niin pääsee joskus näkemään. En ole ikinä nähnyt tätä leffaa. Ja sitten vielä Luc Bessonin tämä Suuri sininen. Mä luulen, että mulla on kohta lähestulkoon nämä kaikki Luc Besson leffat Suomi-julkaisuna. 7,90. Pikkusen siinä mielessä kallis leffa, kun miettii tästä, mutta tämä on aika harvinainen jo tämä Suomi-julkaisu. Saattaa olla, että tästä joutuu jossain pulittamaan parikin kymppiä tai ehkä enemmänkin. Yritän saada nämä kaikki. Mua harmittaa silloin, että se kokoelmajulkaisu, missä oli boksi, missä oli nämä kaikki, niin se meni. Joten nyt mä keräilen nämä irtona. Mutta tämmönen saalis tosiaan löytyy täältä kirppiskellarista Forssasta ja sitten se rentokirppis sieltä ei mitään lähtenytkään mukaan. Tämä oli myös eniten koko reissulta, mitä me käytiin. Me käytiin yhteensä 10 kirppiksellä. Niistä muista on tulossa 2, ehkä 3 videoa, koska siellä on tosi paljon materiaalia, mutta nämä on aika lailla eniten, mitä tarttui mukaan, mikä on hauska, koska tämä oli oikeasti päivän ensimmäinen kirppis ja sieltä löytyi tämmöinen saalis, niin oli tosi hyvä paikka. Kannattaa käydä katsomassa. Ja muutenkin, laittakaa kommentteja. Oletteko te käynyt kirppiskellarissa Forssassa? Onko se semmoinen paikka, että te käytte säännöllisesti? Tai onko täysin tuntematon paikka? Tai auttaako tämä video esimerkiksi teitä kiinnostamaan käymään katsomassa, mitä sieltä löytyy? Kuten näette, videolla oli hyvä katsaus siihen, mitä kaikkea sieltä löytyy. Siellä oli yllätyksiä. Löytyi siis oikeasti paljon Blu-rayta lopulta ja jopa 4K:ta. Se on aina tosi positiivinen yllätys. Ja tietenkin tällä kirppiksellä ja kaikissa muissakin oikeastaan niin löytyy paljon pelejä. Löytyy pelejä Pleikkari 5 jonkun verran, mutta aika paljon Pleikkari 4 tai 3, 2 ja Xboxin ja näin, että vanhempia tällaisia löytyy. Niille, jotka keräätte pelejä esimerkiksi tai tykkäätte pelata, niin löytyy myös todella paljon kaikkea. Ja hei, laittakaa kommentteja. Mitä mieltä te olitte? Oliko hyvät mestat? Mitä mieltä olette niiden leffavalikoimista? Entä mitä mieltä olette näistä ostoksista? Tai oliko jotain, mikä ehdottomasti minun olisi pitänyt ostaa, mitä mä en huomannut, mikä jäi sinne? Kertokaa, vaikka se tietenkin harmittaa jälkikäteen. Tai mitä teille pisti silmään, mitä te haluaisitte näistä ostaa. Ja kertokaa muutenkin, kiinnostaako teitä aina tällaiset videot. Näitä tosiaan on tulossa tässä nyt seuraavien varmaan kuukausien aikana useampi vielä, koska sen verran paljon materiaalia tuli kuvattua. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tämän leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun
kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaaja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kun te tiedätte YouTube-juttut, 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältöä, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.